Morjes, morjes. Tässä marraskuun puolesvälissä pappa osti itsellesi uuden lelu DJ Neo 2. Heti kun se ilmestyi, niin Euroopassa saman päivän tuli semmonen ostoskoriin laitettua. Ja lähdin tossa viime lauantaina vähän käppäille. Oli satanut nätisti tommonen pieni lumihuntu eka kerran nyt tähän syksyyn tai alkutalveen. Lähdin testailemaan vähän kopterikuvaamista. Ja täytyy sanoa, että yllätti kyllä monellakin tapaa. Että niin tässäkin kun jonkun verran risukkoa ja mettää on, niin se väistelee kyllä todella hienosti noita esteitä. Ei voi oikein käsittää, että miten hyvin se toimiikaan. Että totta kai ihan täysin opettelua se vielä on. Ja niin tossakin kun se törmäsi melkein tohon 6, niin sit se vaan jatkaa ja hakee vähän uutta positionia itsellensä. On kyllä erikoinen verkki. Mulla oli tällä retkellä, niin oli vaan tarkoitus, että mä ihan sen niin autonomisia toimintoja sit dronesta testailin. Elikkä en ohjaimen kanssa vielä pelannut. Tuossa loppuretkessä taisin jo vähän kännykälläkin säädellä jotain eri muodeja, mutta semmoista ihan hakuu. Tossakin kun mä yritin vähän köpötellä, pistää vauhtiin, niin kyllä se ei sitä kyllä karkuun pääsi ihan helposti. Edes minä. Joo, kyllä nämä Ruosniemen polut on kyllä mahtavia. Ja keli oli taas niinku ihan kertaallisen upea. Oho, meinas mennä päin mäntyä, mutta kyllä mä sen sitten jossakin kohtaa sai harhautettua ihan oikein pöpelikköökin, mutta ei siinä mitään vaurioita sit sen enempää sattunut siinäkään. Ihan turhaa videointia tällainen on, mutta tää on tämmöstä opettelua. Ja pappa oli hyvin onnellinen. Tässä mä otan pienen isku pian ja pistää vähän töppösiä vauhtiin. Siis ihan lönköttelyvauhtiin menee tässäkin, mutta sit pieni tommonen kaarus ja no, näin siinä sit kävi. Mut pappat on terveet, kun ne leikkii. Tuossa vielä lopuksi niin testasin tommoset meni ihan hiljokseen kylläkin vaan nyt tosta poikittaisen tommosen rungon alta, niin kyllä se niin kovaa ainakin pikkuvauhdissa niin selvittää nää tosi tyylikkäästi ja saa vielä ihan kohtuu hyvän näköistä kuvaakin. Semmosta touhuu. Aika touhuu sanon mäkin.